Ja kaikki muu tulee käskyyn. Pitää saada. Nurmikon vielä.
Oli se kova jotain taas palaa. Oli omat fiilikset, tunnistit koiran, olitko etukäteen ajatellut mitä täällä tapahtuisi tänään? Ne aaveet oli ehkä vähän yllätys. Joo. Siis mä oletan, että se meni aika kauas. Mä en Joo. niin nähnyt mut sen verran mitä silmäkulmasta. Joo. Niin se oli vähän yllätys ja no yllättävän miehin ääni siinä lähti. Mutta ei oikeastaan. Ehkä sit lähti vähemmän ääntä mitä mä kuvittelin. Okei. Ei ollut mikään turhan räykyttäjä täällä ainakaan tänään. Niin, ei. Ettei käyttänyt ääntää muuta kuin silloin kun katsoi tarpeellista. Mm. Selvä, katsotaan sitten mitä me nähtiin tässä tänään. Tämä on tämän päivän tilanne näissä olosuhteissa. Ja huttaa. se kuvataan ja se kertoo koirasta jotain ja sitten muut päivät kertoo sitten omaa tarinaansa. Että se, Niin ainakin tää kuumuus. tähän se vaikuttaa varmasti. Kato, tervehtiminen, miten se vieraisiin ihmisiin suhtautuu. No, ihan omilla tulee heti tervehtiin, ei mitään. Se lähempää tuttavuutta se ei välttämättä sitten halua Oli tehdä. yksi kerta siinä alussa, silloin se ei ollut Lähtee mukaan kyllä. Kyllä myöskin, ei siinäkään mitään käsitellä, sitten ottaa siitä tukea. Ei minkäännäköistä aggressioa, mutta vähän väistää sillä lailla, että ei tämä ole mun juttu. Niin Saada purettua se viritys, jos ei ole. Ja ihan tähän mennessä tuli, Leikki että haluaa tuli silloin edelleenkin paljon. koko ajan. Nyt taas tuli ei mitään. Se on se moottori selvästi, että se on sekä alussa että lopussa, niin se on ihan yhtä innokas, että ei ole mitenkään sillä lailla, niin kuin ei tämä kuumuuskaan vie sillä tehnyt ja pelästytkin vähän ja muuta, niin on yhtä innokkaasti lähtee. Sen sijaan tuo tarttuminen, mikä tuossa alussa ja lopussa katsotaan kanssa, Nyt on edelleen. niin siinä ensimmäisellä kerralla se oli heti siinä koko suulla. Se oli näyttäminen, että tämä on sitä jäi epäselväksi. Mutta nyt taas sitten toisella kerralla niin se yhtä hyvin näytti meille, että nyt on muuten vain etuhampaissa. Eli siitä johtuu tämä ero 4 ja 3. Ei, ihan muuten on tullut, että nyt edelleen vaan oli Ei kun mä vaan Se ihan ajattelin, että niin ne, innokkaasti niin kuin ne sitä siinä pahvirasiassa olevat, niin se on joku Tätä jana ajoi tänään jostain ollut. vanhasta. Niin ne on Musta tuntuu, vähän että se edes nähnyt sitä Näki vielä. se. Näki. No en mä sitä kattonut. Se kertoi hyvin selvästi korvillaan kyllä. Okei. No se oli yllätys, koska mä ajattelin, että se olisi kyllä painanut sinne perään. Ei se niinku, se on aika lailla kuitenkin te olette yhdessä täällä. Että se on niinku, kyselee sulta, kattelee sua paljon ja näin edespäin. Ja tuossa sitten se ehkä miettii, että ei tullut mitään sanoa, että saa mennä tai mene tai muuta, niin ei se sitten mennyt. Se kyllä niinku kiinnosti siitä ja näki sen. Sitten kun olette hiljaa paikallaan, katsotaan, että pystyykö koira rauhoittuu vai vaatiiko se sulta niin tekemistä vai pisteleekö se hihnaan 10 kappaleeseen niin kuin joku on tehnyt. 3 minuutissa ehtii paljon. Se on oikein aktiivinen. Ja se tuntui pitkältä. Ja tämähän oli pääsääntöisesti rauhallinen, että siinä lopussa se vähän sitten rupesi, se kävi ensin pusella ja sitten lopussa se rupesi vähän sen viimeisen minuutin aikana pikkusen kävelee. Joka nosti sen 3, mutta että tosi rauhallinen siinä oli. Osaa hyvin rauhoittua, niin kuin, eikä minkään nyt linkuvista. Etäleikkiä se katteli kiinnostuneena, mutta sitten taas toisaalta katteli kyllä muuallekin. Vähän loppua myöten rupesi niin kyllästyttämään sen touhut siellä, ettei se sitten enää ollut niin kiinnostunut. Ja sitten lähti muualle tutkimaan, kun oli mahdollisuutta. Eli niin kaukana oleva leikkiä ei sitten kuitenkin on aavistus eikä pidättyväisyyttä, niin ei sitten niin kauan enää mennyt. Sitten kun ruvettiin pelottelemaan, katsotaan, että mitä koira tekee, kun se pelästyy. Ja nyt leikkiä kiinnostaisi, katsotaan 10 metrin päästä. Ja olisi sellaisia tuttu leikkiä. Niin kyllähän hyvin monet koirista pelästyy. Osa syöksyy sitten takaviistoon ja kauaskin. Toiset taas menee suoraan etuviistoon ja joku on haalarikin repinyt sitten siinä. On ollut kiva, ettei ollut ihminen sisässä. No tällä oli molemmilla kerralla sellainen pieni väistö. Ei mitään dramaattisia liikkeitä mihinkään suuntaan, vaan pieni väistö. Akre ei tullut vielä haalarilla, mutta sitten tuolla aaveella pikkusen yritti kaivaa sitä esille. Että niin kuin sanoisin, se ääni oli semmoinen ihan vakuuttava sen hetken aikaa sen alussa. Eli kyllä se niin kuin yritti puolustaa. Itseään ehkä enemmän kuin suojuu. Tai sitten kasvattaja, joka uteliaisuus, katsotaan sitä, että silloin kun se on pelästynyt, niin miten se sitten, kuinka se haluaa mennä tutustumaan siihen vai tarviiko se sun apuja paljon vai päättääkö se, että
olkoon, että mä en ikinä mene lähellekään. Niin sehän haluaa itse, se on kovin, niin kuin, se haluaa kovasti. Se on omatoiminen ja sillä on toimintakykyä ja rohkeutta. Eniten tarvittiin sitä sun apuja tuolla aaveilla. Mutta silloin se ei niin kuin hetkeksikään lopettanut työskennelmistä. Et se koko aika niin kuin teki töitä päästäkseen selville, että mikä se oli, mikä noin pirusti pelotti. Ja kun se oli niin hauska, kun se niin kuin toi nyt menee, eikö se nyt tajua, että ei sinne voi mennä? Vähän niin kuin yritti kertoa sulle. Mutta sitten kun sä vaan menit ja seisoit siellä, niin just viime hetkessä niin se sitten tulikin sit haisteleen sun avulla. Vaikka sehän yritti ratkaista sen niin, että se kiertää niiden taakse. Mutta ei sitten kuitenkaan ihan antanut niin rohkeusmyötä, että olisi yksin mennyt sinne. Mutta sen jälkeen sitten, kun se on selvittänyt asiat, niin eihän sille jää mitään. Että se on sitten paikoin ja sitten unohdettu koko juttu. Eli palautuu sitten tosi nopeasti kyllä niistä. Ampuminen, niin sillä oli sen verran voimakkaat reaktiot, mutta ei kuitenkaan pelkoa loppuun. Enemmän se oli sellaista laukauskokemattomuutta, koska toihan on iso ääni. Silloin kun te leikitte, niin silloinhan se nopeasti irrotti sillä ekalla. Toisella se ei enää irrottanutkaan, koska se leikki on sille niin vahva. Että se on ihan se, että tippuu mitä tahansa kiviä päälle, niin nyt ollaan kiinni sinne. Mutta sitten kun oli se passiivinen vaihe, niin sittenhän se siinä, niin kun kerran sillä kävi häntä alhaalla. Se ensimmäinen passiivinen, niin se oli aika paha. Sitten toinen passiivinen oli jo taas hirveän paljon vähemmän, sen jälkeen se auto taas leikkii ihan normaalisti. Eli se pystyy kyllä palautumaan sitten siitä, ettei siinä ollut sillä mitään, ei jäänyt miettimään niitäkään sitten sen enempää. Eli näin. Niin. Tämmönen nuori mies. Kiva poika. Niin, olet. Ja tosiaankin niin teidän se yhteistyö kyllä pelaa hyvin. Ja sitten tosiaan kattelee sua. Niin, mutta et jäänyt puolustamaan mua. No niin. Joo, mutta ei se nyt kaikkea 2-vuotiaalta voi vaatia. Odottakaa nyt vuosiparin, sitten voi vähän elämänkokemus tulee lisää. No oliko sulla hauskaa? No oli sulla ihan kiva. Onko se kanttu vei vielä? Noin.